sisälle. Armo. Et sä mene sinne? Hän juoksee sulavasti. Onko sulla joku asia vai? Ode, tulis tänne vähäksi aikaa. Poikia. Pojilla on nyt vähän vauhtia. Pissalle. Kauheet pissahädät. Tekeekö ne tuonne boksiin pissoja vaikka Hirveän tekee? harvoin. No, nyt oli vähän kosteena noit pyyhkeet, mutta nyt ne on jo niin isoja tietysti, että nyt se vähän jo... Mutta nehän melkein pääasiassa siellä nukkuu. Voi sanoa, että Villi ja Melskettä, Helinää ja Elskeltä tässä osastossa. Ne vois sen ottaa tässä vielä, että sit jossain vaiheessa voisi niinku joku joulujuttua niinku ruveta kehittelemään hyvissä ajoin. Joo. Niin ja sitten meillä oli tuon Tanjan kanssa vähän sellaista puhetta, että pitäisi jos niistä tekisi jonkun tällaisen pienen pentumainoksen tämmöisen, mitä kaikki taimadoralaiset vois jakaa omilla, omilla sivuillaan sitten silleen, että ne leviäisi sitten tämmöinen pentumainos mahdollisimman. Tuohonko siellä laitat sen aitauksen? Tuohon mun pitäisi laittaa joo. Mä en jaksa alkaa tänään tekemään sitä. Pitäisi kaikki nuo huonekalut pitäisi siirtää pois sieltä. Jos mulla olisi torstai vapaa päivä, niin jos tekisi sitä, että soittaisi vaikka Kaijalle, että jos se tulisi. Ja nyt tuossa pysyy pari päivää tuossa aitauksessa. Koko aika. Joo. Ja sitten tekee sille, että vaihtaa aina niin kuin porukkaa sit vuoropäivinä, toiset on ylhäällä ja toiset on alhaalla. Todellisen pesun saa yksi nyt kyllä. Säärät on siellä. Ja tässä on poikien leikkiä.
No, vähän humalassa. Niin. Niistä pitää ottaa se pienikin poika täältä sinne. Tämä pieni kun nukkuu siellä ihan täysin vielä. Nyt että sit jyräsit, kun se tulee nyt sieltä tyttölaaresta, ei saa kiusata. No kuka sinä olet? Minä olen vähän unessa. Oi hitto, kun ois nukuttanut vielä. Ois nukuttanut vielä, joo. Mm. Olisiko nukuttanut vielä, olisiko? No niin, sinä nyt pois. No niin. Kaato myös.